Sinulle ollaan suunnittelemassa paikallispuudutuksessa tehtävää okuloplastista leikkausta. Tämä ohjausvideo sisältää tärkeää tietoa liittyen hoitoosi ja leikkaukseen valmistautumista. Leikkausaika ilmoitetaan sinulle hyvissä ajoin joko kirjeellä kotiin, sähköisen Maisa-palvelun kautta tai soittamalla. Sinulle soitetaan leikkausta edeltävänä arkipäivänä ja varmistetaan, että kaikki on leikkausta varten kunnossa. Jos olet yli 65-vuotias tai jos sinulla on sydänsairaus, diabetes tai metabolinen oireyhtymä, leikkausta varten tarvitaan alle vuoden vanha sydänfilmi eli EKG. Sähköinen lähete sydänfilmiin tehdään sinulle lääkärin vastaanoton yhteydessä, kun leikkauspäätös on tehty. Voit käydä otattamassa sydänfilmin missä tahansa HUS-Lapin laboratoriossa. Selvitetään itse, tarvitseeko ajanvarauksen sydänfilmin ottoa varten. Mikäli käytät verenohennuslääkitystä, saat lisäohjeita lääkityksestä lääkäriltä tai hoitajalta. Jos et saanut ohjeita vastaanotolla, ne ilmoitetaan sinulle myöhemmin. Jos käytät Marevan lääkitystä, saat erillisen ohjeen INR-kokeessa käymisestä ennen leikkausta. Omega-rasvahapot ja jotkin luontaistuotteet, kuten neidonhiuspuu ja kuismavalmisteet, saattavat lisätä verenvuototaipumusta, joten jätä nämä tauolle 1 kuukausi ennen leikkausta. Leikkauspäivänä voit syödä ja juoda normaalisti. Ota käytössä olevat lääkkeesi normaalisti leikkauspäivän aamuna ja ota mukaan tavanomaiset päivälääkkeesi. Käy suihkussa ja pese hiukset leikkausta edeltävänä iltana tai leikkauspäivän aamuna. Leikkaussaliin mennään omissa vaatteissa. Pukeudu mukaviin, väliin ja mahdollisuuksien mukaan edestä avattaviin vaatteisiin ja ota sisäkengät mukaan. Älä käytä meikkiä, kynsilakkaa tai tuoksuja leikkauspäivänä. Jos sinulla on ripsien pidennykset, ne tulee poistaa. Jätä korut, kellot ja muut arvoesineet kotiin. Hanki kotiin valmiiksi sinulle sopivaa kipulääkettä, jota saat apteekista ilman reseptiä. Ensisijaisesti suositellaan parasetamolivalmistetta. Usein leikkauksen jälkihoitoon kuuluu kylmähoito. Voit hankkia apteekista kylmäpakkauksen ennen leikkauspäivää. Huomioithan etukäteen, että et voi itse ajaa autolla kotiin leikkauksen jälkeen. Mikäli sinulla ei ole leikkauspäivänä hakijaa, voit kotiutua myös Kela-taksilla, josta maksat vain omavastuun hinnan. Mikäli sairastut ennen leikkausta, ilmoita siitä viipymättä sinua hoitavaan yksikköön. Tarkemmat kotihoito-ohjeet saat leikkauspäivänä päiväkirurgisesta yksiköstä kotiutumisen yhteydessä. Silmäsairauksien keskitetyn puhelinpalvelun kautta voit jättää soittopyynnön okuloplastian yksikköön arkisin, jolloin hoitaja soittaa sinulle takaisin. Iltaisin ja viikonloppuisin ole yhteydessä silmäpäivystykseen 09471734000. Lämpimästi tervetuloa leikkaukseen!